Today's vegetarianism, the noble way of living, will be presented in Finnish with subtitles in Arabic, Aulacese or Vietnamese, Chinese, English, French, German, Indonesian, Italian, Japanese, Korean, Mongolian, Persian, Portuguese, Russian, Spanish and Thai. Tervehdys valoisat Supreme Master Televisionin katsojat. Siitä on jo jonkin aikaa, kun ohjelmamme Kasvisruokavalio, jalo elämäntapa edellisen kerran vieraili Suomessa. Lähtisimmekö matkalle maan pääkaupunkiin Helsinkiin? Nyt on jo melkein kesä ja kosmopoliittinen kaupunki sykkii elämää. Ihmiset ovat ulkona, nauttien miellyttävästä päivästä, kulttuurikeskusten ja muiden kohteiden vetäessä heitä puoleensa. Syökäämme iltapäivälounasta ennen kuin tutkimme enemmän tätä suurkaupunkia. Saapuessamme kasvisravintola Silvo Plehen meitä tervehti kuuluisa näyttelijä Satu Silvo. Saatatte mahdollisesti tuntea Sadun hänen mittavan uransa kautta, joka kattaa 25 vuotta elokuva- ja televisiorooleja. Hänen todennäköisesti merkittävin roolinsa oli pääosa elokuvassa Lumikuningatar. Vuonna 1999 Satu voitti Telvis-palkinnon parhaana naispuolisena näyttelijänä. Samana vuonna näyttelijä avasi kasvisravintola Silvo Pleen ovet, joka on keskittynyt pääasiassa raakaravintoon ja elävään ravintoon. Myös valikoima lämpimiä ruokia löytyy. Hyvää päivää. Saanko esittää pari kysymystä, mitä mieltä olet talon ruoasta? No en mä nyt muuta voi sanoa, että erinomaisen hyvää. Harvoja paikkoja, mistä löytää elävää ravintoa. Ihan niin kuin näin Aivan. Oletko puhdas vegetaristi? No en nyt mikään puritaani vegetaristi, että kyllä mä pyrin syömään aika pitkälle täysin kasvisperäistä ruokaa. Istumme alas keskustellaksemme lounaan ääressä näyttelijän kanssa ja kuullaksemme lisää siitä, miksi hän on kasvissyöjä, kasviksiin perustuvan ruokavalion eduista ja miksi hänen menestyvä ravintolansa on jatkuvasti houkutellut asiakkaita elämän joka sektorilta jo 10 vuoden ajan. Vieraanamme on Satu Silvo, suomalainen näyttelijä tässä, joka on avannut tällaisen kasvisravintolan. Ja nyt haluamme hieman kuulla siitä, että mikä tällaisen ravintolan avaamisen kimmokkeena on ollut. No terveys ja hyvinvointi tietysti. Mä olen lapsena jo kärsinyt tämmöisestä hankalasta tulehduskierteestä, eli antibiooteilla ja lääkkeillä tuhonnut terveyteni. Ja aloitin elävällä ravinnolla korjaamaan kehon tilannetta. Ja siitä se lähti. 10 vuotta käytin sitä ruokaa ja sitten sait terveyteni takaisin. Sain terveyteni takaisin ja ajattelin, että mä vaan näyttelen, ehkä käynnistän sen. Joo. Ja sitten ammatti-ihmiset jatkakoon. Niin. Mutta tässä me vielä ollaan, että mulla on mahtava henkilökunta, jotka jaksaa tehdä tätä vaikeaa lajia. Niin, aivan, joo, kyllä. Helsingissä ei ole kovin montaa näitä ravintoloita, niitä on varmaan yhden käden sormissa. Joo. Onko niinkään montaa, niin siinä mielessä teet ihan uraurtavaa työtä, joo, että esittelet Suomen kansalle vähän terveellisempää. Aivan. Mä tiesin, että ravinnolla voi vaikuttaa hyvinvointiin ja terveyteen. Mä tiedän. Ja sitten mä tapasin Paula Heinosen niin kun ravinnon asiantuntijan, aivan, joka kertoi mulle, että mitä siellä oli tapahtunut, miten mä olin niin kuin huonoilla elämäntavoilla. Edesauttanut tätä sitä niin kuin terveyden tuhoutumista. Ja sitten taas ja tämmöinen onnettomuus, niin sehän on mieletön rasitus elimistölle. Kaikki meidän elämän kolhut on elimistölle tosi raskaita prosesseja. Meidän täytyy niin kuin tukea sitä kaikilla tavoilla. Joo. Eli mikähän tämmöinen sun viestis olisi niin kuin yleisölle, mitä sä haluat niin kuin ihmisille kertoa tällä toiminnalla? Tietysti mä oon palveluammatissa, kun mä oon näyttelijä. Mä koen, että sekin on
työ ja meillä on nimi on Silvo Play ja mun oma nimi kun on Satu Silvo, niin se tulee siitä, mutta ajatus on tää S'il vous plaît, että ota tai jätä. Aivan, et jotenkin se mun viesti on se, että jokaisella ihmisellä on vastuu omasta elämästä. Jokainen kantakoon sen vastuun niin pitkälle kuin voi. Ja se, että sä voit itse vaikuttaa sun hyvinvointiin ja terveyteen aivan mielettömästi. Sä voit sekä liikunnalla, ravinnolla että niin kuin ajattelulla vaikuttaa siihen mieleen. Ja sen takia me tarvitaan työkaluja ja niitä osaajia, tekijöitä, ruokaa. Me tarvitaan näitä viisaampia. Niin, kyllä, just että on viisautta kulkee itseään viisaammassa joukossa. Satu, kerrohan nyt vähän, että mitä tämä teidän ruokapöytä nyt niin pitää sisällä, kun tämähän on aivan notkuun henkeä saapavan näköinen. Joo, se oli mulla aikanaan hoidin itseäni kuntoon elävällä ravinnolla, jossa ruokaa ei kuumenneta yli 40 asteen. Aivan. Elikkä ruoka käsitellään kyllä, se laitetaan eläväksi, se liotetaan, se idätetään iduiksi, versoiksi ja sitten ne tehdään murekkeita, tehdään jälkiruokia. Tuolla on ihania elävän ravinnon kakkua ja sitten on aamupuurot, jotka on taivaallisia, jotka on myöskin niin kuin, että siellä niin kuin nämä vilja, joka on liotettu ja sitten tehosekoittimella tehdään ihan sen samettipuuroksi, jolloin keho pystyy käyttämään sen ravinnon parhaalla mahdollisella tavalla hyödykseen. Et se on niin kuin elävän ravinnon paras puoli on se, että se ei ole ihan raakana, että jos sun kehon tilanne on huono ja sä oot sairastellut, niin se voi olla, että se ei pysty käyttämään sitä hyväkseen. Niin elävä ravinto on paras mahdollinen niin kuin niin kuin keho pystyy käyttämään sen niin kuin parhaalla mahdollisella tavalla. Ja sitten siellä on lämmin kasvisruoka, se on vähän tämmöinen makrobiottinen. Ja se ei ole eläinkunnan tuotteita. Makrobiottinen tarkoittaa mitä? Niin, se pitää lukea. Niin, vapaa valinta. Joo, ja sitten on tietysti kylmä puristetut oliiviöljyt. Ei normaali oliiviöljy, siis joka on teollisesti käsitelty, vaan kylmän puristettuna. Ja sitten ihanat kastikkeet, joita sä voit laittaa sämpylöiden päälle. Sämpylät tehdään itse, eli se on koko jyvä vilja. Ongelma on se, että teollisuus raffinoi, eli se kuorii kerros kerrokselta meidän viljat, meidän sokerit, meidän rasvat siihen kuntoon, että elimistö ei pysty käyttämään niistä hyväkseen mitään, kun niissä ei oikein mitään enää ole. Eli ne ei ole todellakaan ihmisen niin kuin aivojen rasvasoluille hyväksitään keinotekoiset rasvat. Meidän suolisto, joka tarvitsee kuituja toimijakseen hyvin, että meidän bakteerikantassa, että 100 000, toista 100 000 miljardia bakteeria ne pysyisi kunnossa ja se tarvitsee sinne hyvän ravinnon. Että tämmöinen täysin kokonaisvaltainen niin kun ruoka meillä on. Et luomu on, se on lahja ihmiskunnalle. Niin. Joo, kyllä. Katsomme pikaisesti ympärillemme Silvo Play-ravintolassa. Kun palaamme, Satu Silvo vie meille houkuttelevalle visuaaliselle matkalle värikkään seisovan kasvispöydän ääreen. Olen Satu Silvo, näyttelijä Suomesta. Katsot Supreme Master-televisiota. I am Satu Silvo, actress from Finland. You are watching Supreme Master Television.